Ja tervetuloa toiseksi uuden videon pariin. Sorrentino 25 ja tänään jatkuu F1 2020 My Team Career. Ja näin, ei tässä mitään muuta, että ollaan jo vapaat harjoitukset ajeltu ja ollaan täällä Vietnamin kisassa, eli ihan kokonaan uusi rata meille. En ole täällä mitään muuta vetänyt kuin kaksi kierrosta time trialissa aikaisemmin ja nyt siinä practicessa tosiaan, mutta niin kuin kokonaan uusi rata meille, eli toivon mukaan saataisiin ihan hyvää tulosta täällä, joten eiköhän nyt olla ensimmäisten aika-ajosession parissa vaan tässä, että tuossa näette, että valot sammuu, ja tämä on todella, kattokaa tuo radan muoto. Tässä radalla on paljon suoria. Tai niin kuin, ei ole paljon suoria, mutta kun on suora, niin se suora on sitten oikeasti pitkä. Tässä on paljon pitkiä suoria. Tuommoinen 4 pitkää suoraa, että on se aika niin kuin paljon sillä verrattuna niin kuin yhteen formularataan. Mutta muuten tämä niin kuin rata mun mielestä, tämä on tuommoinen tosi niin kuin kakkossektori on mun mielestä ehkä huonoin tästä. Mutta mä tykkään tosi paljon tästä kolmossektorista, kun on niin paljon sitä vasen-oikea käännöksiä, niin se on niinku mun lempparikohta tässä radasta, mutta tää pitkä suora, tää on tosi huono meidän autolla, kun siinä huomaat meidän, kun auton tää suora nopeus ei ole mikään mahtava, niin senkin takia sen tässä huomaa, ja tässäkin tulee tosi tiukka jarrutus tähän meille, että sekin vaikuttaa, mutta hei, jos tykkäätte, että My Team jatkuu, niin pistäkää videolle tykkäystä, tilatkaa kanavalle, jos olette uusia, ja näin. Tässä nyt vaan samalla päivänä, kun tämä video tulee ulos, niin mulla on nyt ensimmäinen viikko mennyt kesätöistä, että ensimmäinen vielä olisi toinen viikko aikaa ja sitten olisi kesätyötkin tältä kesältä sitten tehty, joten siitä ihan semmoinen mukava tuommoinen 2 viikon kesätyöt, että on ollut aika, niin kuin, ei rankka viikko, mutta siis silleen, että 6-12 maanantaista perjantaihin, niin ei ole rankka, mutta on tosi niin kuin pitää herätä aikaisin, 5:ltä pitää herätä, ja sitten 12, kun pääset pois, niin tuntuu vähän siltä, että niinku väsyttää ja näin, niin ei siinä, mutta päivät on onneksi mennyt nopeasti, että se on ihan mukava. Ja tässä nyt itse asiassa huomaatte, että sen meidän ekan aikakierroksen jälkeen mä olin pistänyt setupit ERS:n ja mun Richmixin, niin olin pistänyt offille, eli niinku vähän niinku pois päältä, niin sitten kun mä menin tälle toiselle nopealle kierrokselle, ja yritettiin vielä päästä niinku Q2, niin sitten mä huomasinkin, että oho, puolessa välissä kierrosta olin silleen, että nonni. Se sitten unohtui pistää päälle ja näin tiputtiin ensimmäisessä. Eli pienen tommoseen oman maan takia nyt tultiin 19. Et me oltaisiin kyllä voinut helpostikin parantaa meidän aikaa, mutta pääasia on se, että pysyttiin Williamsien edellä ja meidän oman tallikaveri edellä, mutta ei meidän tallikaverin kaku ollut tommonen 0.100. Sitten näette meidän rivaalin, eli Russellin, siinä saattiin 2 pistettä ja hän sai 1 pisteen ja näin. Team Acclaimitkin jälleen kerran nousee. Tavoitteena olisi nyt todella nopeasti saa se 5. Team Acclaimit, että saataisiin se Team Acclaimin level 5. A vibrant city built on the banks of the magnificent Red River. Today it's the backdrop for the latest round of the Formula One World Championship with a circuit specifically designed to encourage overtaking opportunities. I think we could be in for a cracking race today. It's a track that combines the bespoke design of a traditional race circuit with the tight, close barriers of a street track that our drivers race on today. 23 corners and a total distance of 3.4 miles. Watch out, in particular, for overtaking into the braking zone at turn 11. And joining me once again in the commentary box today is, of course, the former World Endurance Champion, Anthony Davidson. Well, it was a really impressive lap in qualifying to get pole position, but are they going to be able to hold on to the lead into the first corner with so many quick starters around them? So we're in for an exciting start then, I'm sure. And then they'll all start to settle down a bit and try and find a rhythm as they plan the next phase of the Grand Prix. It's important to know when to push and when to hold back so as not to overcook those tyres early on. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's race. Lewis Hamilton lines up on pole position, and Valtteri Bottas will line up alongside. Looking at the rest of today's grid, we have Verstappen, Leclerc, Alexander Albon, and Vettel, Sainz, Ricciardo, Norris, and Esteban Ocon, Perez, Stroll, Daniel Kvyat, and Raikkonen, Giovinazzi, Grosjean, Kevin Magnussen, and the Flying Finn, Russell, Correa, Latifi, and Pierre Gasly picks up the final grid slot today. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track and get this Grand Prix underway.
Okei, noustiin kahdeksanneksi lähtöruudussa. Et saat, tämä Gasly oli saanut 10 lähtöruudun rangaistuksen, niin se nostattaa meidät 18. Eli saadaan pikkusen parempi asetelma tähän kisaan, mutta tämä nyt on pitkä, ja, tai 29 kierrosta pitkä kisa, ja vähän uudempi rata meille, ettei ole kauheasti kokemusta tästä, joten todella innolla tuun ottamaan sitten, miten tässä kilpailussa oikein käy. Ollaan lämmittelykierroksella hyvin, tai kivasti lämmitellään tässä nyt näitä renkaita ja tämän tämmöistä, että siinä Haasien takana tuossa on hyvä lämmitellä, niin Haasilla muutenkin, se on meidän niin kuin seuraava tavoite päästä niin kuin ohi noissa voimasuhteissa, niin on Haasi, koska Haasi on nyt meitä edellä mennyt itse asiassa ja näin, mutta kun lähtövalot sammuvat, kilpailu lähtee käyntiin, pistetään siitä Rich Mix 3 päälle ja overtake buttonin, niin saadaan niin kuin parempi lähtö, koska me ollaan huomattu, tai niin kuin sitä tietää, että niin kuin kun ne on päällä, niin saat paremman lähen kuin mitä niin kuin no ilman niitä, mutta niin kuin ensimmäisen mutkaan tullaan, niin kyllä otetaan siitä vähän tuommoinen pienimuotoinen syöksy, että päästään, nostettaisiin muutama sijaa, tai että itse asiassa noustakin ainakin kaksi sijaa, joo, 16 tulla, päästiin näiden Haasien itse asiassa ohi just, että paitsi vielä ne yrittää siitä tulla, mutta kyllä me saadaan tämä ulkolinja, niin me päästään, hyvin päästään Haasien ohi tässä tilanteessa. Sitten meillä on jo seuraavana tavoitteena siellä, onko nyt Kviatti. Joo, Kviat Alfa Taurilta. Hän on meidän seuraava kohde, kun lähdettäisiin ohittamaan, ja onnistutaanko me siinä, me päästään melkein Kviatin rinnalle, mutta ei tarpeeksi kumminkaan. Siinä nyt mennään tämä pieni silmukka, nyt tehdään kunnon syöksyä. Nyt mennään ainakin Kviatin, ja onko se Giovinazzin ohi? Joo. Tuo oli meiltä todella niin kuin puhas syöksy, tai silleen, että ei, niin kuin törmä, ei osuttu kenenkään, niin todella niin kuin hyvä. Ja nyt päästään tänne kolmossektorin loppuun, mutta sitten näette kakkoskerroksella, kun Räikkönen tekee pienen virheen, meinaa Räikköseltä lähtee ihan perä irti, ja tässä nähdään ihan just kohta uusintana, että kattokaa kuinka Räikköseltä vaan se, niin kuin, siinä menee tämän mutkan läpi, aukaisee toissa ja ottaa vähän kanttarista ja perä lähtee irti ja meinattaan olla seinässä, mutta Räikkönen saa pelastettua hyvin. Sitten ollaan kierroksella 6, kun siinä on meidän edellä Norris, joka ketä lähettäisiin nyt haastamaan DRS:n avulla, mutta Norrisilla on paljon parempi auto kuin meillä, niin meillä ei ole mitään mahdollisuuksia, mutta siinä hän taistelee itse asiassa Strollia vastaan, ja me itse asiassa saadaan todella hyviä sisälinjoja tähän ympyrämutkaan, joten me päästään itse asiassa niiden ohi ainakin ennen tätä seuraavaa pitkää suoraa, joka sitten tulee olemaan aika niin kuin kohtalakas meille, että niin kuin me ei saa DRS, me voidaan käyttää vaan overtake-buttonia hyväksi, ja nyt päästään näkemään, kun sieltä tulee Norris, Kviat, Stroll, kaikki tulee, tai yrittää ainakin tulla, Norris ainakin pääsee ohi, sitten siellä on Stroll ja Kviat on takana, ja katsotaan, yritetään vielä ottaa Lando Norrisilta tämä paikka, ja sitten torpeita tulee, eli Kviat tulee suoraan meidän takarenkaaseen, ja katsokaa, mitä tapahtuu. Kviat pyöräyttää meidät ympäri, ja meidän sitten 16 sija meni siinä, että nyt ollaan siellä 20, ja ainoastaan meidän takana on nyt nämä Williamsit, ja sitten mä päätän sille, että tällä kerroksella muutenkin ajattelin mennä varikolle, niin nyt ainakin pistettiin sille insinöörillekin viesti, että joo, varikolle ollaan tulossa, ja tässä näette tosiaan uusintana. Tässä mennään ihan normaalisti, mutta kattokaa kuinka Kviat syöksyy. Kviat tulee, vaikka siinä on yhtään tilaa, ja hän pyöräyttää meidät oikeasti ympäri. En mä olisi tossa tilanteessa voinut tehdä mitään muuta. Jos mä olisin ruvennut kääntymään toisen suuntaan, mä olisin vaan törmännyt Norrikseen, ja sitten multa olisi lähtenyt todennäköisesti etusiipirikki, niin se olisi ollut taas multa niinku typerä temppu. Tää oli tällä kertaa vaan Kviatilta typerä temppu. Tässä päästä vielä näkee Kviatin näkökulmasta. Kattokaa nyt tää. Kviat vaan yrittää tunkkia. Tuossa näette itse asiassa ratinkin liikkeen, kun se niinku vielä kääntää mun tohon renkaaseen, että toivon mukaan Kviat on siitä jotain saanut pientä sanktioa. Mut tosiaan, varikolle mennään tällä kierroksella, ja tää varikko, mä muistan vapaisharjoituksessa tää varikolle menoon. Mä olin aluksi silleen, mistä ihmeestä tästä mennään varikolle, kun tuli koko ajan tota exceed track limits, ja niinku tossa nyttenkin näette yläpuolelle tuli se, mutta niinku todella oli hankala niinku löytää se oikee niinku, no siis reitti sinne varikolle. Siinä itseasiassa Kviat on meidän edellä, hänellä taisi just siinä tilanteessa, äskeisessä tilanteessa mennä etusiipi rikki, niin taidetaan päästä itseasiassa pikkusen nopeammin kuin Kviat, että niinku päästiin Kviatin edelle varikkokäynnillä, joten se on vaan meille niinku voitto, mutta pitää muistaa, Kviatilla on nopeampi auto, joten se ei se meidän johto välttämättä niin paljon, niin kauan kestä. Siis tää varikolle ulostulo on tässä tosi mukava, että tässä päästään suoraan ajolinjalle, mutta se on todella paha, jos siitä tulee joku muu tyyppi, niin todella hankala lähteä vielä väistämään sitä tossa tilanteessa, mutta siitä vaan overtake buttonin päälle, ja näin yritetään ottaa se suoralle, ja sitten kierroksella 7 ollaan jo itse asiassa, taitetaan olla tällä samalla kierroksella, millä äskenkin oltiin, ja
Kviat vaan ottaa DRS ja varmaan käyttää sitä overtake-buttoninkin ja tulee ohi. Ei meillä, ei ole mitään mahdollisuuksia vielä oikein Alfa Taurin autoille. Et ainut, ketä me tällä hetkellä taistellaan, niin on niin kuin Williamsi vastaan ja sitten Haasin ollaan ottamassa kiinni, mutta niin kuin Alfa Tauri varsinkin, niin tässä huomaat, että edes DRS:llä päästään just ja just, mutta sitten meillä menee pikkusen pitkäksi, mutta Kviat onneksi on siellä samalla puolella. Ei pääse ainakaan ohi, tai ei saa sen omaa paikkaansa vielä takaskaan tässä tilanteessa. Sitten näette alakulmassa, että on keltainen lippu siellä jompikumpi McLaren, se on Lando Norris, ja katsotaan, mitä Lando Norrisille on tapahtunut. Siellä hän on itse asiassa pysäköitynyt, ja varmaan se on taas joku moottorivika siellä ja näin, mutta toivottavasti uusinta tulisi mahdollisimman pian, ja päästäisiin näkemään koko tilanne. Ja tässä näette uusinta, ja kuunnellaan Norrisin tiimiradio. I'm losing power, it's going. Okay, keep going, safety car. Keep going for now, keep going. I can't, it's broken! Anti-stall! It's off. Fuck! Oh shit. Ei ollut Norris kauhean tyytyväinen, että hänellä tosiaan sitten vaan tuli anti-stall ja sitten Norrisilta tuli pari semmoista rumaa sanaa siellä, että ei siinä sitten. Pari kierroksen jälkeen, kun keltaiset liput on saatu pois radalta, niin ollaan taistelemassa täällä taas itse asiassa Gaslya vastaan tällä kertaa. Sitten siinä edellä olisi Latifi hard-renkoillaan ja Kviatti pehmeillä renkoilla, joten meillä ei ole mitään mahdollisuuksia. Sitten mä huomaan, että mulla on itse asiassa etusiipistäkin lähtenyt palana, joten se sitten vielä hankaloittaa tätä kilpailua, kun sitten niin kuin, mitä tässä voi tehdäkään jälleen kerran, että Gasly vaan tulee takasiiven avattuaan kanssa, niin tulee vaan ohi noin helposti ja sitten jatkaa matkaa. Sitten ollaan Magnussenin kanssa samassa tilanteessa, mutta me ollaan vieläkin kumminkin Haasilla. Sitten siellä yrittää vielä tulla Grosjeankin vielä, yrittää tulla samaan aikaan, mutta saanko me oma. Siinä ottaa itse asiassa Haas vähän kontaktiin, mutta näin näette, kun yhdellä suoralla me menetetään vain kaksi jaa tässä, että sitten ollaan jo päätetty, että mennään varikolle. Mennään varikolle vaihtaa vielä viimeisen kerran renkaat ja vaihdetaan nämä hard-renkaat, ne valkoviivaiset renkaat, eli kovimmat renkaat ja ajetaan niille sitten kilpailun loppuun asti. Ja toivotaan, että saataisiin edes jotain niin kuin positiivista tähän kilpailuun vielä. Ei ole tämä kisa oikein, niin kuin, ei ole oikein tuonut mitään positiivista, kun niin kuin eka Kviatti pyöräyttää meidät ympäri. Sen jälkeen muutenkin, kun meillä ei ole mikään niin hyvä auto, niin vähän hankala tässä on ottaa ihmisiä kiinni, mutta pitää sen takia tätä pelataan, että niin kuin pelataan ja päivitellään autoja ja sitten tavoitteena olisi joskus olla mestaritalli, mutta sen näkee sitten itse tulevaisuudessa ja sitten on varikkokäynti käyty ja puolet kilpailusta on vielä jäljellä, joten kyllä me nyt aika lailla nämä puolet kilpailusta mennään näillä renkoilla varmasti, mutta voi olla jonkin verran, että on tullut prosentteja sitten niihin renkaisiin, mutta siis tosiaan keltainen lippu itse asiassa tämän suoran päässä, siellä on jompikumpi Haasin autoista ja näinhän se nähdään, että Romain Grosjean on ulkona kilpailusta ja samaan aikaan tulee turva-auto radalle, eli tässä kisassa taas päästään ajamaan turva-auton takana, joka on nyt tässä pelissä ollut aika tuttua jo meille, että ollaan me jo muutaman kerran täällä ajettu. Tässä päästään näkemään vaan suoraan, että Grosjeanilla tosiaan vaan moottori vaan menee rikki ja savuttaa ja näin, niin peruskeskeytys Formula 1 pelissä nykyään. Grosjean ei sille itse maha mitään, mutta siinä menee Korea ohi ja siinä hän jatkaa matkaa. Grosjean vaan siellä pölyisenä tulee, mutta me otetaan tästä turva-autot, me päästään meidän niin kuin käytännössä omalle sijalle takas, koska no eihän meidän kuulu olla turva-auton edes takana, niin kuin jos me ollaan herran aika viimeisiä. Mutta niin, tässä vaan näette, kun ajellaan tuolla pitkällä suoralla tälleen hienosta näkökulmasta, että siinä itse asiassa täysin ajatellakaan, kun on tullut on safety car rajoitukset ja kaikki tämmöiset, niin ei haluta mitään erikoisia rangaistuksia tästä, mutta sitten nähdään, että siinä jo ollaan päästy jo jonoon kiinni, ja kierroksella 19 turva-auto lähtee pois radalta, ja me päästään jatkaa kilpailua. Meillä siinä seuraavana olisi edessä Williamsit, Russell eka, ja olisi Latifi. Heillä molemmilla on pehmeämmät renkaat, ja mulla on kovemmat renkaat, joten tämä ohittaminen voi tulla olemaan vähän hankalempaa näitä vastaan, mutta toivon mukaan saataisiin suoralla edes jollakin tavalla heitä kiinni.
heitä kiinni näillä renkailla. Tästä todella myöhäinen jarrutus meiltä ja sitten päästään tälle ensimmäiselle DRS-alueelle, mutta DRS ei voi vielä käyttää. Siinä näette, kun Williamsit vaan menee karkuun, niin kuin ne melkein on jo kohta horisontin takana tässä tilanteessa, mutta siinä tulee itse asiassa pientä kamppailu Williamsilla ja päästäänkö me tähän niin kuin mukaan tähän tilanteeseen ja päästäisikö jopa ohikin mahdollisesti. Siinä itse asiassa Russell ohittaa Latifin, eli niin kuin niistä kahdesta se parempi kuljettaja helpostikin. Sitten me ollaan tulossa Latifin ohi, tullaan tuollaisella Kvyatin tapaisella syöksyllä, mutta käännytään vähän enemmän, joten me ei menetetty mitään, me ei saatu rangaistusta, me ei saatu varoitusta. Sitten on jo ensimmäinen, ei olekaan kierroksella ohitettava, vaan Hamilton vaan tulee, on käynyt varikolla ja tulee vaan takasuoralla pehmeillä renkoilla, vaan tulee niin kuin syösten ohi, että mä en tossa tilanteessa voi tehdä yhtään mitään. Hamilton Mersulla, niin mitä mä olisin voinut tehdä? Viimeinen kierros ollaan siinä itse asiassa menetetty taas etusiiven palana ja samaan aikaan näette, kun Vettel on ajamassa kilpailun voitto, joten onneksi olkoon Vettelille. Hän taitaa nyt onko nyt kahden voittoputki, mä en nyt ihan tarkalleen muista, mutta se taisi voittaa siellä Bahrainissakin. Joo, mutta kilpailun voittaa Sebastian Vettel, me siinä tehdään vielä pienimmoinen virhe, meinattaa vielä menettää auton hallinta, ja sentään ei oltu viimeisiä. Et sija 18 on sama kuin mikä meillä oli viime kisassa, aika-ajoissa sija, mutta Williamsit on takana, joten jotain positiivista, joten nyt mennään katsomaan nämä itse tilanteet. Ja päivän kuljettajana on Pierre Gasly. Gaslyltä oli ihan hyvä kilpailu tähän, että onneksi olkoon hänelle, mutta palkintokoroke. What a fantastic race it was. And here we are, a team that is no stranger to the podium, taking their place on top once again. A sublime race today and a stunning win for Ferrari. Siinä saadaan itse asiassa ihan hyvin noita XP:tä tuohon podium päästä, ollaan tiedellä 15, eli puolessa välissä, joten ihan mukavasti ollaan edetty tässä, mutta tosiaan kilpailu voittaa Sebastian Vettel, Bottas on toisena, Verstappen on kolmas, neljäntenä Albon Leclerc, Ricciardo Sainz, Ocon, Perez ja Räikkönen top 10, Hamilton 11, ja meidän tallikaverit, jos ensimmäistä kertaa meitä parempi, siellä 17 ja me ollaan 18, ja keskeyttäjinä tässä kilpailussa on Lando Norris ja Romain Grosjean, McLaren ja Haasi. Mutta kattokaa tässä, ja sitten itse asiassa ei vielä mitään, vaan sitten tilastoissa niin Vettel pitää kärkeä, Bottas on toisena, Verstappen on noussut kolmanneksi, ohitti Ricciardo just, ja tallissa ei ole mitään muutosta kuin vaan, että Renault meni McLarenin ohi, joten vielä on kolme tallia, jotka ei ole saanut pisteitä. Me, Williams ja Haas. Sitten näette, kattokaa kuinka moni sai niin kuin penaltia, rangaistusta. 6 kuljettajaa sai rangaistuksen, niin kuin, että ne ei niin kuin ignoras keltaisen lipun. Saattiin meidän sponsoribonusta sitä, että me tehtiin joku sponsoritehtävä, ja sitten otetaan vähän, kulutetaan aikaa ja otetaan noin kaikki. Käytetään tätä activities-hommaa, että pistetään sieltä ainakin simulator-trainingia, ja ei pistetäkään toista, koska siinä tulee toi invitational event väliin, joten ajattelin, että pistetään tuohon toi chases equipment upgrade siihen väliin, ja sitten ennen sitä niin toi attend F1 eSports eventti, ja sitten toi yksi päivä on tommonen niin kuin vapaa päivä, että otetaan se siitä pois. Ja sit mä ajattelin, että rahaa jonkin verran, joten käytetään nämä hyväkseen tähän meidän My Perks-juttu. Eli saatais media coachingista, saatais vähän uusia hommia sinne ja sitten development feedback on vähän parempi. Eli saadaan vähän enemmän noita resource pointsia kuin mitä nyt tähän mennessä ollaan saatu. Sit katsotaan vähän, että onko meillä täällä mitään päiviteltävää. Ei oo, mutta sit on aika invitational eventin, että siitä saadaan rahaa ja team acclaimia, kun ollaan suoritettu täyten. Se on ihan hyvä mieltä. Tämä on vaan tämmöinen checkpoint-juttu, että
meidän pitää vaan ajaa ja pitää ajaa toi 7,8 kilometriä ennen kuin toi aika täyttyy ja on checkpointteja välissä, että aina kun pääset checkpointin ajettu, saat tätä lisää aikaa, että et voi ihan hitaana mennä kumminkaan. Me ollaan päästy jo sen targetin ohi, noin melkein 2 kilometrillä ohi, mutta sitten meillä on 2 sekuntia aikaa, kun siinä se toi checkpoint on ihan lähellä, mutta ei vissiin saatu sitä ja näin me niin kuin läpästiin tää Invitational Event ja saadaan sitä se rahasumma ja Team Acclaimia. Tuossa näette tonni Team Acclaimia ja rahaa tommonen 150 tonnia, eli ihan tommonen hyvä. Ja sitten saadaan taas vähän weekly resurssia, noita hommia ja seuraavana kilpailu meillä olisi tosiaan Kiinan osakilpailu, joten se tulee olemaan erittäin mielenkiintoinen. Siinä huomataan, että meillä on taas epäonnistunut päivitystä autosta, joten sille ei maheta yhtään mitään. Tässä nyt pääsette näkemään taustalla tätä highlightia tuosta meidän tämän päivän Vietnamin kisasta, mutta tosiaan hyvä kisa oli meiltä, tai niin kuin huono kisa oli oikeastaan meiltä, että niin kuin meillä oli huonoa onnea tässä, että eka Kwiatti ja sitten muitakin hässäköitä, mitä nyt tuossa tapahtui, ja ei ollut mikään paras setuppi meillä tähän kilpailuun, mutta ei sille ei nyt vaan oikein maha mitään, mutta tosiaan, kiitti kaikille, jotka katsoitte videon. Jos tykkäsitte, pistäkää tykkäystä, kommentoikaa jotain hauskaa, olisi kiva päästä lukemaan teidän kommentteja. Ja tilatkaa myös kanava, jos olette vielä tehnyt sitä, koska 600 tilaa kun saan täyteen, niin mahdollisesti giveawayta ja näin. Mutta se oli Ratin25, me nähdään seuraavan streamin kautta videon parissa. Heipä hei!